Joo, tosi nyt pitää ruveta Volvoa käynnistelemään, että pääsee tohon kaivamaan 3 päivänä. Ja hehkuta. Joo, se lähti käyntiin. Ehkä vähän niinkö? Joo, tosiaan. Nyt olisi Volvo käynnissä ja tuonne pitäisi lähteä. Pitää siitä varoitusmajakat päälle. Ja siitä takaa valoon. En tiedä mitä tosta napista tapahtuu, mutta annan siitä. Joiko mahtuu just tällä pitkällä mallilla. Ai. Kolis. Meniskö se siihen niin? Katsotaan, että joo, täällä on kirkkaat valo. Oho. Täällä on viiä. Tämä kello on rautaa, niin se en tiedä. Miten tänne saa lämmintä, kun en oo käyttänyt tätä Volvoa. Jospa se lämpenee pikkuhiljaa. Joo, tästä pelata se yksi kamera jalka 100 se. Torikoo tapa jää. Joo. Tännehän minusta alkaa. Missä täällä on muuten semmoinen? Tätä pikkuhiljaa on lämmintä tullut. Joo, pitää ajella tuonne ja kahtua. Tää on kokeillaan. Eikö siellä takaa? Nyt ei näitä ole. Tää on niin iso, että tällä ei kovin kannata niin hyppyytellä ja niinkö mennä nopeita liikkeitä, kun tällä ei tiedä mitä tällä käy. Tää on niin iso, että voi katsoa halliin seinä lähtien ja nämä muut, mutta mihin se tuo isä aikoo tehdä tuolla pikkuponnilla. Se jäi tonne. Tänne se vaihto kauan, joo. Eipä vaihtunut. Joo, minä vetäis siirtelen tuonne päin. Katsotaan kohta.
Eihän tätä käyty. Joo, se on täydellä teillä niin. No niin. Joo, kateilla. Mä kohta paun uudestaan pysty. Joo, nyt ollaan edistytty tässä. Siellä kaivettaa nyt reikää tuolla tuonne, että saadaan paalut paremmin pystyyn. Ja paalut paremmin pystyy molemmin puolin, että saadaan portti tuohon. Se oli aikaisemmin tuolla eteenpäin. Mutta nyt me laitetaan tuohon, että mettäauto pääsee kääntymään. Tässä tiellä. Tässä odotellaan, kun tässä on semmoset piikit tässä kourassa, niin voi nostaa vaikka paaluja tai jotakin, niin tälleen me nostetaan paalut pystyyn. Tällä on parempi nostaa paalut pystyyn. Joo. No siinä. Siinä on koulu. Joo. Semmonen. Joo, pitää tässä ootella. Ja pääsee nostamaan paalut.